Mä en oikein tiedä miten tän oikein pukea sanoiksi, mutta musta tuntuu, että Maria on ollut viime aikoina jotenkin tosi etäinen. Mulla on tosi huono olo viime aikoina jotenkin. Näin aamuisin. Tänne ei kyllä pitäisi olla mahdollista. Enkä mä tiedä, mitä mä kertoisin tän Joosefille. Musta tuntuu, että mä oon raskaana. Tässä jaksossa pääsemme seuraamaan yhden erilaisen perheen, Marian ja Joosefin tarinaa. Tervetuloa mukaan! On hirveän merkityksellistä, miten keskustelu tulevasta perheenlisäyksestä käydään. Jos kumppaneiden väliseen vuorovaikutukseen tulee seinä vastaan, on hyvä turvautua ammattiauttajaan. Pitäis varmaan kysyä Jumalalta. Mitä mä teen? Kiitos vaan kaunista soitosta. Kiitos nettitonttu. No niin, kauheasti on taas tullut rukouksia tänne Jumalan kuumalinjaan. Ja jaahas, seuraavaksi meille soitteleekin sieltä Maria, 16 vuotta. Rakas lapseni, mitä sinulle kuuluu? Mulla on ollut ihan kamala aamu. Kyllä Jumala tietää. Kun musta tuntuu, että mä oon raskaana ja mä en tiedä mitä mä teen ja miten mä kerron Joosefille. Ja tää on ihan hirveetä. Joo niin, rauhoitutaanpas. Kyllä kaikki järjestyy. Kerro vain Joosefille, hän kyllä ymmärtää. Kyllä Jumala tietää. Kiitos Jumala, kun sain taas puhua sulle. Helpotti kyllä tosi paljon. Kyllä Jumala tietää. No niin, Maria, olisitko halunnut vielä laulaa Jumalalle? Ei kiitos, mutta saisinko lähettää terveisiä? Juu. Terveisiä ukille ja mummille Jämsänkoskelle ja kaikille serkuille ja kavereille. No niin, sinne meni terveiset. Hauskaa joulua. Raskaus oli sekä Marialle että Joosefille suuri yllätys. Alkujärkytyksen jälkeen nuori pari alkoi kuitenkin innolla odottamaan tulevaa perheenlisäystä. Odotusaika sai yllättävän käänteen, kun Joosef määrättiin työmatkalle Tampereelle. Ei näy varpaat, ei. Laskettu aika on ihan just, ja Joosefilla on huomenna työmatka. Olisi voinut valita pikkusen eri ajankohan, mutta ei voi mitään. Mä tässä pakkailen. Matka on sellainen tilanne, jossa me joudutaan aika paljon epävarmemmalle alueelle kuin mitä me yleensä ollaan, sillä matkalla ei voi turvautua arjen rutiineihin. Kuitenkin matka voi olla parisuhteelle merkittävä ja kumppaneita yhdistävä kokemus. Hei Maria, älä nyt noin myrtsi, että otetaan tää niinku oman kannalta, että mä oon täällä työmatkalla, mutta relassa niin voidaan tässä saada mulle hyvä matka aikaiseksi, vai mitä?
No niin, nyt pysähdyttiin bussipysäkille ja hypättiin tähän keskustan ytimeen. Ja tehdäänkö nyt niin, että nyt kun alkaa pikkuhiljaa silta viileneen pahasti, niin etsitään nyt ensimmäisenä yöpaikka. Joo. Ja Mites toi tossa? Olisiko se? se voisi olla itse asiassa aika hyvä. Mennäänkö kokeilemaan? Mennään nyt vaan johonkin, joo. Okay. Joo, tästä pääsee sisään. Mennään. Joo. Pääskö sisälle? Siis mitä? Siis onko se tosissaan? Siis vetää ihan sanattomaksi kyllä tämmönen. Ei löydy. Mies on kuin kivi. Jatketaan eteenpäin. Hei Joosef. Hei kato. No. Näetkö? Tuolla. Virta. Mikähän toi on? Se on, mä veikkaan, että sieltä löytyy meille kuule oiva paikka. Mennään katsomaan. Ei, tääkin on kiinni. Hei Maria, hei nyt iisisti. Tuossa lukee, että tosta oikealle päin vielä. Älä nyt kuitenkaan Okei, mennään. Joo, kun sattuu jo. Ai että. Parisuhteessa vaikeiden asioiden yliselviämiseen liittyy ensimmäisenä hyväksyminen, eli se, että meillä menee nyt huonosti. Onkin hirveän tärkeää, että pari alkaa yhdessä etsiä ratkaisua vaikeaan tilanteeseen, sillä vastoinkäymisistä selviytyminen vahvistaa usein parisuhdetta. Tuu nopeasti Nyt ollaan oikein semmoisessa. Täällä ollaan. Mihin mennään? Mitäs? Ai, nyt alkaa sattua. Laita se kamera pois! Miettikää, siis tässä rakennuksessa yksi nainen synnytti just ilman mitään asianmukaista terveydenhuollon välineistöä, ilman yhtään ammattilaista. Siis tää on ihan mieletön juttu. Marian synnytys tapahtui arveluttavassa ympäristössä, mutta onneksi koko perhe voi nyt hyvin. Vastasyntynyt poikalapsi on herättänyt kiinnostusta myös muualla. Silloin paimenet saapuivat Betlehemiin, siellä oli Seimi ja Jeesus baby, ja kun ne Jeesuksen siinä eessä näki, silloin tallis alkoi bilettää koko väki. Mä mietin, että olisiko mä ottanut sut mun jengiin. Ihana jengi. Wow. Mut musta tuntuu, että tää räppi on vähän nähty juttu, tiiätsä? Wow. Nyt ei tuoli kääntynyt, mut jatka ihmeessä ottaisi juttua. Katse eteen ja suu pienet ylöspäin. Rähinä! Sorry MC, valitettavasti sun matkasi päättyy tänään tähän. Seuraavat kilpailijamme tulevat Los Angelesista ja he harrastavat laulamisen lisäksi myös virkaamista. Lähdetään väijyy, miltä ehkä teidän kotona näyttää. Jännittää kyllä ihan tosi paljon, koska me ollaan treenattu tätä varten 500 Reilu 500. Joo, 500 vuotta. No siis mähän teen päivätöiksi noita suojelusenkelin hommia. Se on aika rankkaa duunia, varsinkin nykypäivänä, kun on noita älypuhelimia lisääntynyt, että ihan vauvasta vaariin joutuu ihmisiä pelastelemaan tuolla kadulla, kun meinaavat jäädä auton alle, kun näpräävät niitä laitteitaan. Täytyy sanoa, että tää lauluharjoitus on ollut kyllä mukava vastapaino tuolle suojelusenkelin homma. Mut eniten mua kyllä jännittää se, että miten tää meidän sanoma otetaan vastaan. Enkeli taivaan lausui näin. Miks hämmästyitte säikähtäin? Mä suuren ilon ilmoitan.
Ihana tyyli. Mä haluan tehdä mun jengiä. Wow. Siis ihan mieletön meininki. Tässä oli sitä rähinää. Olutta huumaa. Sait mut tuntemaan. Alright, ihan oikein show, meitsi dikkas. Mikä tää juttu oikein on, Seimi? Niin siis Jumalan poika on syntynyt tänään tänne. Siis ihan tässä samassa rakennuksessa, samassa kerroksessa, luokassa. Kannattaa mennä kattoo, menkää ihmeessä. Wow. Siis huikea juttu. Siis let's go! Tervetuloa viettämään Jeesuksen päivää. Tervetuloa. Yes, meitsi dikkaa. Ihan mieletön kattaus. Jes, kivet sille. Jaa. Ihana näköistä. Kiitos. Wow. Ihana näköistä. Alright. Niin. Linnan ruokaa. Meitsi dikkaa. Wow. Hei Joosef, näeks mä oikein? Onko sulla viilunpolttajan pastakästikin? Todellakin on, todellakin. Wow, hei, pidä toi. Kiitos. Oi, saiks noin monta lihapullaa ottaa? Kuule Latte, täällä oli rajattomat lihapullat. Sielukasta. Alright. Jeesus, tänään on ollut sun päivä. Ihan mieletön päivä. Wow. Ja tää biisi, jonka mä oon valinnut. Ihana biisi. Joulun tarkoitus. Right. Wow. Meitsi dikkaa. Ihanaa, että sä vedät sen. Oi että. Alright. Noniin. Tästä lähtee. Valkohuntulumen peittämään. Kansa rientää lahjat ostamaan. Katson hieman kaivaten, kuinka lapsien pulkka alas liukuluistaen. Joululaulut lokakuusta soi. Kuinka kiire silti tulla voi. Kuljen kärryn lastaten, lahjat lapsien. Miehelle ostan tarjousmuistimen. Niin monelle joulun tarkoitus on vuodesta toiseen arvoitus. Ehkä joulumielen saisin, kun vain kiireen unohtaisin. Enkä juhlan aika tuhlaa turhuuteen. Ihana biisi. Kiitos laulaa. Ihana biisi. Kiitos. Wow. Mieletön meimme. Ai että tää on mahtavaa. On tää kyllä ihan uskomaton päivä. Musta tuntuu, että tää lapsi on jotenkin erityinen.
kansa rientää lahjat ostamaan. Katson hieman kaivaten, kuinka lapsien pulkka alas liukuluistaen. Joululaulut lokakuusta soi. Ja Kristika, jengi toivottaa sulle hyvää joulua. Alright, yeah. Hei Jesus, happy birthday. Siistiä.